highlight 2020. Se on hyvä ajella vähän ennen Jussia, niin voi hyvällä omalla tunnolla illan nukkuutella itteensä uneen sitten ajoissa. Opetat sinne huomen crossiin vai sun tanssiliikke? Tehdä kassas ihan mitä vaan, jos joskus oltais kahdessa. Yeah, poikki. Haverisella top 10 siinä tää mielessä. Nyt mä pistin. Hei ja Marko pelasti meidät tänään. Hei, pitääks sun aina? Ja kun päivä on ohi, niin lisää kännätä. Mä tuon tein vähän evästä, kun teille mun mikrofoni ei pitää. Joo. Oon mennyt. Sitten tuo parivaljakko, kun menee tuonne radan takasuoran päähän. Ja näinkö käy, että sieltä sitten rannikko nousee? Millainen, kun hän olisi 500 on? Ah.
Ja in de proef gaat het om het huis. Oh, dan gebeurt dat ook wel eens. Paolo Kissa. No, no. That was not. Kaipu. Lain, taina. Kutso. Näillä mennään mitä on annettu. Jumalauta, se on kova. Sanattomaks vetää ihan oikeesti. Otetaanhan pisteille. Voiton puolesta.